Joo, morjesta. Ei kun lisää. Tuommoinen pöllähti pihaan ilmoittamatta. 6600 ne portti. Pientä öljyvuotoa täällä edessä. Sitä tulee kyllä ihan reilusti. Ja mitä tuossa sitä päivällä hiukan kuikuilin, niin täällä jäähdyttimen alta menne jollain letkuilla korjatut tai laitetut vaihteiston öljyputket tänne eteen moottorin lauduttimelle. Niin. Sieltä se näkyy ruikkivan täällä. Toisessa öljyputkessa on muutenkin tämmöstä letkukorjausta, peräilyt vähis, niin tuollainenkin tossit pitäis tilkitä, mutta eihän tonne saatana pääse millään käsiksi ennen kuin ottaa konepellin pois ja toi maskipala irti, syyläri pois, ilmaputsari nesteet pihalle ensin ja että pääsee tonne tosiaan tonne noihin letkuihin käsiksi tuolta se ohjauksen akseli yläpuolella, että sieltä se ruiskii öljy oikein. Sanotaanko, että ihan huolella. Joo, ei toika nyt on mitään merkillistä perusruuvaamista, mutta rakenne vaan on hiukan työläs korjattavaksi, kun toi pitää tuossa purkaa ensin kaiken maailman turhaa paskaa pois ympäriltä, mutta no, se nyt onkin portti. No, tästä nyt ehkä kans joku pikkupätkä tulee sitten jatkossa. Vuosimallista en tiedä, tämmönen valkolakki tää on. Liian jotain 70 loppua, tää 100-sarja porttiloinen, että tuskin toi 80-luvun puolelta ainakaan kovin pitkältä. Mutta eiköhän tähänkin palata tuossa sitten vaiheessa jossakin, ehkä huomenna. Huomenna, kun tuossa nyt toi tupsahtelee kaiken näköistä. Mut eipä tässä nyt tämän kohdalta, mä en tullut tänään päteen mitään. Mä rupeen sitä huomen peltejä purkamaan ja niin poispäin. Niin palataan tähänkin sit vielä jonkun videon parin kanssa. Tästä nyt ei kauheasti aihetta saa, mutta jotain kuitenkin. Eipä siinä. Katsellaan, jatketaan. Juu. Kiitoksia ja moro.